ensinnäkin siitä paikasta, missä se on. Että nuoret mehiläiset hoitaa aina noita sikiöitä. Ja vanhat mehiläiset on yleensä täällä alempana. Mä pistän nyt tän tien, missä oli tää emu, niin mä pistän sen varovasti tähän näin. Tällä puolella niitä. Ja siinä oli niitä peittosikiöitä, tuohon pannaan sitten seuraavaksi tuohon, että nämä krainilaiset ei ole ollenkaan hämmästynyt, vaikka tälle käälle jää munia tuohon ja seuraavalla on peittosikiöitä. Mutta italialaiset, kun semmoisenkin tempun tekisi, niin ne alkaisi olla jo vähän ihmeissä, että mitäs nyt tapahtuu. Mutta mehiläisten käsittely periaatteessa hyvin rauhallista hommaa. Ja nyt kun nämä ei löydä lentoaukkua tuosta ollenkaan, niin niitä jää pyörimään vähän enemmän kuin normaalisti ilmaa. Ja täällä alkaa sitten pikkuhiljaa syntyä enemmän mehiläisiä, mitä kuolee, niin väkiluku nousee.